No niin, me tultiin Mukkulan jääradalle kautta frisbeegolf-radalle ja kautta uima-altaaseen. Kautta uima-altaalle. Ja päätettiin tällä simppelien miesten simppeli haaste, eli heitellään kiekkoa niin kauan, että tulee holari. Oh no. Ei muuta. Katsotaan, että joutuuko me käydä syömässä ja ostamassa joku teltta, että me nukutaan tässä tiille vähän hetkiä ja jatketaan sitten, kun aamu taas sarastaa, vai mitä tässä tulee tapahtuu? Päädyttiin, että kun ei ole osunut pitkään aikaa, niin kyllä se nyt on pakko osua. Kyllä se jos oikein kovasti koittaa. Lähdetään katselemaan. Kiipa kun osuisi heti etäällä jo päästä pois. Olispa kiva jos osuus. Ketjuista pihalle. Eikö se ole sun yläpantaa ketjut ulos? Mä katsoin, että se on ihan keskelle keksintö. Ei jumala, ota toinen, jos se nyt täällä menis. Kyllä sä sen tänään saat. Oli käydä niin, että videon pituus olisi ollut 23 sekuntia ja lähettäis pois. Mut se olet vaan kaikille paras. Ei tällaista kukaan jaksa kuitenkaan kattoo. Otatko se tois? Mä otan tois. Vähän sohjoo. Vähän on. Ehkä mun tiil on parempi. Onkohan nyt vihdoin? Kyllä kakkosväylällä olisi viimeistään hyvä ottaa. Hyviä hakuja. Otetaan nyt lämpää vähän. Kato antsalapa. Kannattaa sitoo. No oli ainakin yrkkä. Oho, oli. Kova. Kyllä sillä on. Ui! Hyvä päivä tänään tulla tekemään tätä haastetta. On ne ollut kauempaakin ohi ne viimeiset. Lol. No ei oo. Mä ajattelin, että on putti maistunut. Ei maistu. Ei tarvi, kun tietää, että on täpin. Hyvä, että melkein ei oo sitten väylää. Rokotin rokotin. Melkein. Kyllä se on iskus tänään. Laita vielä toinen. Hyvä. Slips. Hei! Hei! Mitä? Ei mene mitään. No? Hetkinen. Hui! Pehme! Flippa, come on, alas. Älä. Mitä flippat nyt noin? Mut nosto. No niin. Okei, se tänään oikein kiinni. Ei. Ai! Vaja. Antsalapa iski.
Se oli ihan tyylikäs. Se oli antsa. Se oli hyvä heitto. Kiitos, kiitos. Se on siellä! Ei päästy edes kierrosta loppuun. Terve! Mä aloin jo miettimään, että kauan. Sit kun ollaan 3 kierrosta lattu, niin käydään syömässä, sit tullaan takaisin. Tänään meni... Mikä väylä? Väylä 8. Meidän väylä, kato vielä. Kato! No free bust or glass disc! Ei oo taaskaan yllätys tällaiselle väylä. Kiva pikku antsaja. Siellä se lepää. Näin. Ei vaan, me huijattiin. Me aletaan nyt metsästää toista holaria kerta. Tää yksi holari tuli jo näin ajoissa. Saaks ykkösel honarit? Saa honarit. Ja sovittiin, että saa mennä mäkkäriin, jos tulee holari. Et nyt onko korotuksia, jos tulee 2? No ei, mennään 2. Okei, mennään 2 kertaa. Joo. Tulisiko back to back muuten? Se olisi ihan hyvä. Harvoin. Tuli vaan holarivero. Skipis. Ui! Ei toikaan huono ollut. Ei sinne päin. Rähmä puuhun osu. Ui. Noski. Ei näy kameralle, mutta hieno nosto. Tipu, tipu. Ui. Puusta. Nyt mä en miettinyt. Ehkä jaksaa, jos ei ole tästä olisi hysse. Päyr. Nyt on rare. Vihreitä näkyy. Oletko nähnyt tommosta? Ei. En minä. Kattelee nyt.
Tää on kuin kesäkeli jo. Tää on varmaan lähen paras nurkkaus heittää fribaa. Tyyli ainoa ja paras. Ui iso! Ui. Se oli aika lähellä. Hyvä mango. Aika smooth. Ja toinen. Mene! Ui! Äijä on kyllä liekeis tänään. Siis korjaa varmaan pelottaa. Hyvä röpö oli. Viimeinen väylä. Tässä on väylä. Tästä on nyt kiinni tosiaan se, että päästäänkö 2 kertaa mäkkäriin vai 1 kerran mäkkäriin. Niin. Ei muuta. Mutta niin, niin. Tähän asti sen kauden kovimmat metsit. On. Voit sanoa. Ja voi olla pitkälle kesää, kun ei tule parempi. Tuustaabel, missä linko? Ota sellin linkolla uusi yrkkä. No tää on ehkä puttaamista. Joo. Joo, ei. Linko. Ko. Ihan yhtä hyvä. Vähän jäi jonkun nilkoille ykkösen tii. Ui! Lähellä, mut ei riitä. Sama, mut 30 senttiä ylemmäs. Alright. Oli 50 senttiä ainakin korkein. 30 senttiä piti. Vielä yksi. Noitte väli. Okei. On nyt on kohdistimet tehty. Tää on kyllä eri kiekko. Ei sillä ole väliä. No se ei ollut kyllä hyvä kiekko. Paska kiekko. Terveisiä Väinömäki. Onneksi olkoon, Mikael Häme. Sportavor senior. Hienosti hoidettu. 8 väylä. Siinä se meidän. Ehkä hienoin väylä, niin en mä tiedä. Totta se kyllä on. Ei helpoin ainakaan. Ei helpoin. Ei ollut kaukana tässäkään. Ei ollut. Me lähdetään tästä tuloskierrokselle. Ja sit mäkkäriin. Kiitos kun katsoit. Hei.